No niin, Mika ajaa takana 2-0 voitto Valkeakosken Hakasta. Minkälainen peli oli? No aika tiukka peli. Ainakin ikäpuolella oli aika vääntöä, että puolia toisiin. Paikat oli aika vähiset. Saatiin pari hyvää mestaa, mutta ei saatu sisälle. Sitten toisella puolella parannettiin ja saatiin ainakin se eka maali, niin sitten helpottui aika paljon urakkaa. Miten se eka maali? Se tuli sun kulmapotkusta, mutta näikö sä yhtään, miten se meni sisälle loppujen lopuksi? Mä heitin vaan maalilla pallon ja se otti kiikon jostain polvesta, meni sisään täältä. Niin sanottu maalintekijän maali. Kyllä, ehdottomasti. Et kiiko näki, että siellä on vähän tilaa ja pisti sisään. Hyvä. Sitten pääsit itsekin tuossa vielä ottelun lopussa laittamaan pallon maaliin. Miten se tilanne syntyi? No se oli joku vastaisku aika lopussa tosiaan ja Gii pelasi hyvän pallon poikittain siihen ja ajatteli, että kokeilen ykkösellä ja lähti ihan kivasti ja että löysi onneksi se ylänurka sieltä. Että se oli tärkeä onnistuminen ja siinä peli ehkä sit loppui ja se ratkesi siihen. Miten vastapuolella oli puolustuksessa Sami Sanevuori, tuttu kaveri monen vuoden takaa, minkälaista oli pelata häntä vastaan? No totta kai vähän hassua, että niin kauan ollaan kanssa pelattu yhdessä samassa jengissä. Että vähän hassua, että se oli nyt siinä toisella puolella, mutta ei siinä mitään. Väännettiin rehellisesti, ainakin yritettiin ja kyllä väliin vähän kopisi, että se ehkä kuuluu siihen ja ei mitään, kaikki hyvin ja kiva oli pelata Sami vasta. Miten tässä on, sulle tuli maajoukkueeseenkin kutsu tuohon vielä kuun loppuun, niin millä mielellä sinne lähdetään? No hyvin mieli, totta kai se on aina hieno päästä edustaa Suomea ja päästä sinne treenaa hyviä jätkien kanssa ja ehdottomasti tosi hyvin mieli, että pääsee purunkaan vähän treenaamaan, että sitä on vähän ikävä. Okei. Miten jatko muuten tästä sen maaottelureissun jälkeen? No totta kai jätket treenaa täällä viikon ja sitten meillä on derby sitten perjantai, että siihen ladataan akut ja otetaan siitä 3 pistettä. Millä eväillä näin tapahtuu? No vähän samalla pelillä kuin tänään ja mitä Mariehaminan pelissä. Koitetaan pitää pakka tiivinä ja pelata sitä meidän peliä, että pallo omilla ja jätket liikkeelle. Eiköhän se Tepsi vastaakin toimi.